niin, ja laavantaa vlogia aloitetta. Pösö on siinä ja... Ei sille maha mitään, meikäläiselle tuli niin hirveä Volvon kaippu, niin... Vielä lähetän kerran käymään JS Aatomo tuossa. Minä ajattelin, että... Näkyy siinä niin mukavan näköinen Volvo, niin... Minä ajattelin, että käyn minä vielä sen hakemassa. Tämmönen nyt otetaan mukaan. S80. Diiseli. 2,4 litran dieselikone. Ihan siisti peli on. Tämä on itse asiassa uudempi kuin tuo pösö oli. Pösö oli ja tota... Nahka sisusta on ja... Nyt se on tuttu ja turvallinen auto. Nyt se on tuttu ja turvallinen. Volvo nimittäin. Semmonen kotoisa olo tullut tällä Volvossa. Volvo on tottunut, niin Volvolla mä en näin nikkästi. Ja tuota... Ei voi muuta sanoa, että on paras palvelu ollut tässä autokaupassa JS Automotolla, mitä on Ellässä niin suonut, että laitan tuossa viestiä aamulla, että minä haluaisin sitten niin Volvo. Volvo sitä teiltä, niin sanovat vaan, että tulee hakemaan Volvo, että laitetaan diiseli ja tankki täytteen ja näin. Niin ei muuta sanoa, että tuota, hyvää on palvelu. Ja kiitoksia JS Automotolle tuossa kaupasta ja meikä jatkaa Volvo-miehenä niin kuin mä näin ennen ja näin poispäin. Joo, sen näköinen moottori sinne on 2,4 litra. Dieselkone ja ei ole kyllä märkä mistään kohi, kun katsoin. Tutkinut tätä, niin kuiva on Volvon kone, niin kuin oli se edellinenkin. Niin kyllä ne on Volvot vaan tehty niin kovaa ajua varten. Ja tosiaan, niin tämähän on automaatti. Tosiaan. Joo. Nyt on tuttu ja turvallinen kyyti. Ja kyllä sinä Volvossa on hyvää kyyti. Sitä pesen yli eikä ympäri. Tämähän taitaa olla iso sedan, mitä sedan malli, mitä Volvolla on tämä S80. Mutta tällä sitä painella nyt enkä ennen vaihtamassa, että siinä tuli joku härö, että piti pesö ottaa, vaikka Volvo oli sullatanut tuonne sydämeen, niin piti pesö käyttää siinä välissä, mutta no, semmonenkin on nyt tehty ja meikä jatkaa Volvo-miehenä. Näin ikäästi. Radiosta tuli tuossa hyvää laulu, niin minäpä laulasen niin kuin minä kun muistelen nyt sen. Lai, ollaan yhdessä taas. Vittu, että ollaan taas. Ollaan yhdessä taas. Näin.